Morjesta kaikille seurun toiselle puolelle ja niin, vaikka mä eilen sanoinkin, että mä pidän tämän jo huomisen päivän vapaata, mutta mä ajattelin, että mä arvostelen leffoja. Sitä vartenhan mä täällä tässäkin oon sitten. Niin. Mä eilen katsoin tämän uusimman viidekokirjan ja yksi myönnytys nyt, että mä en ole nähnyt alkuperäistä viidekokirjaa ikinä. Enkä ole saada lukenut kirjaakaan, mutta mä oon sieltä täältä katsomista, mihin tää liittyy, ja joten täytyy myöntää, että tämän vuoden viidakokirja oli yksi Disneyn näistä uusista remakeista toimivin. Sanallisesti siinä mielessä, kun Maleficent, eli Pahatar, teki oman debyyttissä tämmöisessä Disney, no, kinda remakeissa, niin oli liian sanotun aika pettynyt. Ja nyt sitten kun tuli myös tämä Tuhkimo, katsonko sitä? En, koska mun mielestä Disney remake ei toimi. Mutta se, että minä olen kuultanut, on tullut Pete's Dragon on tullut ja lisää on tulossa muodossa Kantaren hirviö ja monia muitakin kanssa on tulossa vielä, että innolla ja pelolla odotan näitä näin. Mutta mennään tähän viidekokirjaan. Tämä on oikeasti yksi komeimpia lasten elokuva, mitä mä oon moneen vuoteen nähnyt. Siis sanotaanko sanan selkeässä merkityksessä, tämä leffa on kaunis. Tämä on fantastinen, tämä on upea ja täynnä asioita, mikä oikeasti sopii seikkailuelokuvaan, ja tämä on seikkailuelokuva, ja tässä tuntee sen seikkailun tunteen. Tarina on samanlainen kuin alkuperäisessä, vaikka en tosiaankaan kahtunut, eli Mowgli-niminen pieni poika on viidekossa kasvatettu noin susien keskellä, ja hän omaksuu itse myöskin sudeksi, mutta sitten tulee tilanne, kun tämän viidekon pahin pahis, eli Shere Khan, niin, on sitä mieltä, että tästä ihmisestä tulee niin sanottu, tai niin kuin ihmispohjasta tulee ihminen, ja ihminen tekee pahaa ihmisille, tai niin kuin eläimille, ja sitten on mukana myös tämmöinen, tässä puhutaan aika paljon tästä punaisesta kukasta, mikä niin kuin on siis ilmeikäs niin kuin referenssi tuleen. Ja jos ihminen koskee tuleen, eli tähän punaiseen kukkaan, niin kaikki tuhoutuu. Joten susin perhe päättää neuvostona, että Mowglin pitää poistua sieltä viidakosta. Ja Mowglihan poistuu ja ottaa mukaan myös, ja mukaan lähtee myöskin Mowglin niin sanottu tukihahmo, eli Bagheera. Ja samalla matka-aikana Mowgli tutustuu myöskin Baloo-karhuun ja kaikkea muuta hauskaa tapahtuu. Ja jännittäviä kohtauksia. Eli periaatteessa tarina on semmoinen ihan, että poika pitää turvassa ja jne. Se kun minkä takia mä sanon, että tämä leffa on fantastinen, tai johtuu ihan nimenomaan siitä, että tämä on yksi komeimpia tietokoneella tehtyjä elokuvia, mikä oikeastaan on hämäävää, koska tämä leffa tehtiin Los Angelesissa elokuvastudiossa, eikä missään tilanteessa käytetty viidakkoa, tai saatiinko esitetty viidakkopaikka, niin kuin tämmöistä viidakkosettiä, tai minne menet paikan päälle. Se on jo saavutus oikeasti, se on saavutus. Ja sen näkee tämä elokuva kahtoissa, koska tämä on oikeasti, enempää voi sanoa, tämä on komea. Eläimet tässä elokuvassa totta kai on fotorealistisia ja ne pelaa hyvin yhteen. Tää on komeinta eläinanimaatiota. Sitten, missähän olisi muu semmoinen. No näitä on tämmöisiä muutamia, mutta sanotaan Life of Pi, eli Pien elämä. Siinähän on se tiikeri siinä pelastuspeneessä ja kaikkia muita, mitä on viime ajan kehittynyt. Mutta nämä eläimet, wow! Vaikka ne onkin tietokoneella tehty ja silti niistä aistii ja huomaa sen liikeradan ja liikesarjan ja
kuinka ne niin kuin elävöityy ja kuinka ne sopeutuu tähän ympäristöön ja kuinka Mowgli niiden kanssa niin kuin kommunikoi. Ja voin sanoa oikeasti, en missään vaiheessa ole silleen, että okei, tuo on tietokone. Ei, ne näytti todella realistiselta ja mä dikkasin siitä. Tämä elokuva on oikeasti hauskakin. Tässä on hauskaa kohtauksia, etenkin kohtaus, millä mä hajosin totaalisesti eilen. Oli kun matka-aikana Mowglin kaappaa tämä King Louie, tämä suuri oranki. Animaatiossa oli oranki, mutta tässä se oli Gigantopithecus, joku sen niminen, semmoinen tosi vähän suurempi rooli tai niinku laji tämmöstä apinasta, ja sen äänenä oli Christopher Walken. Mä puhun myös muistakin ääninäyttelijästä tässä videossa, mutta Christopher Walken teki jotain loistavaa. Mä haluaisin sen mä hajosin, voi helvetti. Ja se alkoi silleen hyvin, se on semmoinen uhkaava, se on semmoinen niin kuin mafiapomo silleen niinku sulee siellä niinku nojaa ja on silleen niinku oh my god, näin näin. Ja se tulee ja sitten kun se rupeaa tekemään sen what the fuck oikeesti. Christopher Walken toimii tosi hyvin. Ääninäyttelijöistä muutakin on mukana. Lupita Nyong'o tästä 12 Years a Slave -elokuvasta mukana. Joka näyttelee Raksha, eli tätä Mowglin korvike-äiti, eli tätä sutta. Hän teki hyvää työtä. Etenkin yksi kohtaus, missä mä oikeesti mä sain kynnet silmiä, että holy fuck, that was effective. Sitten totta kai Giancarlo Esposito, Breaking Bad -fanit, näyttelee Akilaa, tätä isä korviketta Mowglille. Hän oli ok, mutta ei silleen niin kuin jykevä liideri susia, mutta mun mielestä hän oli oikeasti ihan kohtuu hyvää. Mutta jos pitäisi niin kuin parhait sanoa, ennen sitä kyllä mä puhun Scarlett Johanssonista. Tämä kohtaus oli jumalattoman pelottava kieltämättä. Se tunnelma ja miten kaa tämä käärme, tämä iso käärme, niin kuin liikkui siinä Mowgli hypnosoi ja kertoi Mowglin historiaakin. Ja toi semmonen niin olo silleen niin kuin, oh my god, where the fuck is this going now? What the fuck? Mutta kyllä, kolme nimeä, jotka oli todella vakuuttavia kaikki omissa rooleissa tämän elokuvan yhteydessä. Bill Murray, Sir Ben Kingsley ja Idris Elba. Jätetään Elba viimeiseksi. Ben Kingsley oli fantastinen bagger. Hän oli komentelevainen. Hän käskytti. Hän oli kuin tomera äitihahmo osittain, vaikka olikin miesrooli, mutta kuitenkin hän oli huippu. Tykkäsin. No, ketään muuta, kuten Black Nerd ja Chris Tuckman ja Jeremy Johns ja Flick Pig, sanoi, että ketään muuta ei voisi kuvitella Bageran ääneksi kuin Ben Kingsleytä. Se on niin hyvä. Baloo oli vähän sille alkuun, kun se tuli, että okei, mihin tää kartaa, tää on tää Baloo-hahmo. Mä en ole koskaan edes tiennytkään tätä aikaisemmin kuin vasta Pilipali-piloteissa, kyllä. Sitä kun mä katsoin sitä sarjaa seurasin, silloin se oli mun vihdekirja silloin pienenä. Mutta Bill Murray oli hyvä. Hän oli todella hyvä, lempeä, sarkastinen, melkoinen järripää, mutta silti niin ovella. Ja hänestä, Bill Murraystä oikeasti aisti, että hän nautti tämän roolin tekemisestä enemmän kuin siitä saatanan paskasta karvisesta. Mä en tule koskaan pääsen sitä elokuvasta yli. Mutta Bill Murray oli mutta kuten kaikki kriitikot on sanonut, kuka varastaa shown? Idris Elba. Holy fuck. Mä en oo koskaan nähnyt Idris Elbaa niin kuin tässä Luther-sarjassa. Mä oon vaan nähnyt hänen Pacific Rimissä, Ghost Riderin kakkososassa ja Prometheuksessa. Enpä se enempää, jos muistan oikein, myös Zootropolisissa, joka on oikeasti kanssa jumalattoman upea Disney-elokuva pitkästä aikaa. Elba oli väkevän hyvä Shere Khan
hän oli uhkaava, hän teki roolinsa niin kuin, jotenkin niin kuin silleen, mitä harvoin näkee näyttelijän tekevän, hän teki sitä myös uhkaavan, mutta kovin semmoisen manipuloivan ja ehkä paras sinetöity kohtaus mun mielestä tässä elokuvassa oli Sherikanin kohdalla, kun tämä jutusteli tämän Raksen näiden pentuen kanssa ja koetti saada niin manipuloitua sitä tietoa kanssa niille pennuille. Ja kun ne kaikki pennut lähti pois, ja sitten kun se pyysi yhtäkin lähtemään, Shere Khan pistää tassunsa sen eteen. Mä olin siinä vaiheessa, okay, back up right now. You're getting too much. Oh my fucking god. Shere Khan oli jumalattoman hienosti tehty. Ja Tigerin mallinnuskin, kun se miten se käveli, niin oli silleen niin, I'm the hood, I'm the master of this hood. You don't have any chance. Mä olin niin kuin se, fuck! Näin se pitääkin mennä. Badass. Okei, okay, no mä tiedän sen, että Mowgli unohtui mainita tässä. Neeli Sethi, joka näytteli tätä Mowglia, oli hyvä. Mutta joissakin kohtaa näytti vähän siltä, että se ei oikein ollut silleen läsnä jotenkin hahmojen kanssa. Ja selkeästi huomasi, että studiokuvaus, niin näkyy, että teen näin. Mutta ne oli kuitenkin ihan ok Mowgli. Ja John Favreau, mun on pakko nostaa sulle hattua. Siis, kun mietitään nyt sit tarkalleen John Favreauta, niin kaverihan ohjasi Iron Man 1 ja 2. Kummatkin upeita leffoja. 2 on aika muutti mielestä tasapaksisesti paska, mutta mun mielestä se on ihan ok. John Favreau teki tästä perhe-elokuvan isolla P:llä. Hän osasi hommansa. Kaikki toiminnassa elokuvassa. Tässä saa kyllä nauraa. Tässä oli hyviä lauluja. Pari kappaletta totta kai oli se karhuelämää. Mä oon kuullut sen biisin aikaisemmin, mutta mä ajattelin, minkälaisen tuossa kokonaan kuultuna. Se oli oikeasti hyvä. Mutta ehkä tää mä hajosin ja mä repesin totaalisesti. Ja se on oikeasti ehkä tämän elokuvan parhaimpia musiikkisointuja tasolla. No, mitä mä annan? Annanko suosituksia? Kannatan katsoa tätä leffaa. Jos oikeasti on nähnyt vaikka alkuperäisenkin, kannattaa silti katsoa. Jos siellä on nähnyt alkuperäistä, kannattaa mennä kylmintään katsoa. Tää on oikeasti tosi hieno Disney-elokuva pitkästä aikaa. Ja mä en malta odottaa sitä hetkeä, kun Andy Serkis, eli Klonkku itse, on tuomassa oman versionsa tästä elokuvasta. Ja jolle väärin muista, Casting Choices merkkasi, että Benedict Cumberbatch olisi siinä versiossa Shere Khan. Mä en tätä tarkalleen muista, mutta mä käyn kuitenkin vielä tarkistamisessakin vaiheessa, mutta se mitä Andy Serkis tuo tähän mukaan, we don't know. Mutta toivotaan kuitenkin ihan hyvää versiota kanssa, mutta tää oli tähän mennessä mun suosikkiversiota, piste. Tähtimäärä 4/5. Miinuksia oli siellä täällä, mutta mä en pitänyt tämmöitä mainitsemaan paljon enempää, mutta tää leffa oli pakettina aivan jumalattoman komea. Ja tämän vuoden parhaita elokuvia, Deadpool ja kaikkien muiden jälkeen. Seuraavaksi en tiedä, mitä arvostelen, saatan heittää randomina niitä, mutta sen näkee sitten, mikä on seuraava. Warcraft! En ole ihan sata varma, mikä se on. Johnson! Yskittää ihan kivasti. No joo, sanotaanko vaikka ne suoraan, että mä sanoisin arvostelen Independence Day 2. Miksi? Jeff Goldblum. Jeff fucking Goldblum. Mut tämä on tässä näin. Käykää tsekkaamassa. Tulette varmasti viihtymään. Mä ihastun tähän leffaan ja tää oli tämän vuoden huipputeoksia. Dikkasin. Joten palataan asiaan myöhemmin, viimeistään huomenna onko leffan parissa, en tiedä vielä, mutta perjantaina sitten alkaa tää top 50 tää videolista, ja se kestää aina perjantaista maanantaihin tai tiistaihin asti, mä en tiedä itekään. Mä vielä tätä järjestelen kunnolla, että se on sitten kunnollinen lista. Joten palataan asiaan ja tsekatkaa tää leffa. Aivan pirun hyvä leffa. Kyllä. Ei siinä. Adios.